Okei. Tänään me lähdetään exploraan pitusti, tiiätsä. Tosi luolia, mitä tuolta niinku maat löytyy. Tämmösiä perus Dudesonin juttuja meininkiä. Mitä tuhmii grah. Jarno oli viime suolla. Nollanenkin löytyi tosta noin niin. Paluu. Wow! On! Jarno! Jarno! Perään! Ai vittu! Mikki meni! Ai vittu! Ottakaa! Mikä toi? Joo! Nyt on niin kytät perässä, ne pitää poistaa, sori hei nähdään! Jari vittu, tuu tänne saatana Jari! No tänne vittu! Tule, ai vittu! Ai vittu! Maailmas!